Joo, 7.6. Tuolta Tillipionien välistä rupesi olemaan vähän aharasta. 3 hevoskastania ja se hevoskastanien juurakon mukana lähti sitten yksi Tillipioni juurakkokin. Ja sitä oli Johanna laittaa, että pantiin sen erikseen banaanilaatikkoon. Tämä kesken kukina lyyneellä saa oteta, mutta tässä on tämmöiset, jos ostaa kaikki 3, niin se on 40 kappale. Jos ostaa yksittäin, niin 50 kappale plus siirtymäkulu pihanne. Ja jos mä sitten vielä kaivan kuopan, niin siitä 50. Jos mä teen hyvän kuopan ja teillä on siihen multaa tuotuna. Tai sitten mä tuon itse pari säkkiä multaa, niin silloinkin käy. Että sovitaan tapauskohtainen hinta. Kerta kun vaihtelun välit, mitä kukin haluaa tehdä. Ja maksaa on aina vaihteleva. Mutta ei näitä nyt huvikseen viitti näillä bensahinnoilla lahjoitella, että annetaan käypää setelikantaa vastaan. talonmiespalvelut@gmail.com ja tässä on 3 tuoretta hevoskasteinen tainta, jossa nyt on vuosikasvu liki 0,5 metriä nyt tullut ja ylitte 3-4 viikossa. Ollaan yhteyksissä ja eikä tässä muuta. Vähän harmitti, kun ei kaikkea kerkiä tekee. Joka paikassa, että välillä joutuu joustaa ja sitten käy näin. Pannaan vielä tuohon multaa ja siirretään odottaa myyntivarastoon, jos tämmöisille löytyisi käyttöön. Jos ei, niin vaihtoehtoja on sitten toisenlaisiakin. Se on moro. talonmiespalvelut@gmail.com. Hevoskastanien taimista alkaen istutuspalveluita, taimien tuontia, etc. Piha- ja puutarhatöitä laidasta laitaan. Se on moro.